vauhtiin vähän. Nostetaan vähän tempoja. Kuka on Jeesukselle rakas? Mä. Joo. Se, jonka hän nauti takas. Mä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus on? Kuka oli silmäkulman pilke kaikki valtiaan? Mä. Ennen universumen luomista. Mä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Paimen harhautuneen lampan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arakkaritsan hän nostaa hartelleen. Vie turhaan kotiaitaukseen. No. Kuka on silmät terät taivaan isän? Mä. Joo. Mestari taideteos luontoäidin. Mä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Kuka ei turhaan palloile täällä? Mä. Hänen elämällään on tarkoitus maan päällä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Ja kuka vei vanhempien syöksylaskuvoiton? Mä. Kuka täysin korvaamaton on? Mä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Jo mennään. Paimen harhautuneen lampan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arankaritsan hän nostaa harteilleen. Vie turvaan kotiaitaukseen. Paimen harhautuneen lampan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arankaritsan hän nostaa harteilleen. Vie turvaan kotiaitaukseen. Kuka on Jeesukselle rakas? Mä. Se, joka hän nouti takas. Mä. Kuka on se, joka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Kuka oli silmäkulman pelkeä kaikki valtiaan? Mä. Ennen universumin luomista. Mä. Kuka on se, joka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Paimen harautuneen lampaan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arankaritsan hän nostaa harteilleen. Vie turvaan kotiaitaukseen. Paimen harhautuneen lampaan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arankaritsan hän nostaa harteilleen. Vie turvaan kotiaitaukseen. Kuka ei turhaan palloile täällä? Hänen elämällään on tarkoitus maan päällä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Kuka on silmäkulmat? Kuka on silmät terät taivaan isään? Mestari taideteos luontoäidin. Mä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Kuka vei vanhempien syöksylaskuvoiton? Mä. Kuka täysin korvaamaton on? Mä. Kuka on se, jonka puolesta Jeesus kuollut on? Mä. Paimen harautuneen lampan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arankaritsan hän nostaa harteilleen. Vie turvaan kotiaitaukseen. Paimen harautuneen lampan kääntää oikeinpäin. Hän laittaa kuriin pökkivän puskuripässin. Arankaritsan hän nostaa harteilleen. Vie turva kotiaitaukseen.